Nyt te näette viimeisen videon Euston Ekihyssin uraa NHL Slapshotin P-Vitu Pro-sarjassa. Ja tässä videossa tunteet kävi kuumana. Luvassa koko CHL-kausi, miten me totuttiin ulkojapeleistä 5v5-peleihin oikeilla säännöillä. Ja lopulta tehdään meidän NHL-debyytti. Miten Ekihyssin ura päättyy, te näette sen nyt. Morjesta kaikille! Euston Ekihys on valmiina aloittaa CHL-urakkaansa, joten hypätään heti ensimmäiseen peliin. Ja katsotaan, miten nyt CHL:ssä ollaan päästy ulkojakentiltä pois, ollaan päästy 3v3-peleistä pois. Nyt on niinku kunnon tuomari, ei oo Gretzky enää tuomarina, on jäähyt, 5v5, iso kenttä. Pelin taas on varmaan Ekihyssillä aivan eri luokkaa, mutta varattiin 7. CHL-draftissa ja Gretzky tulee saman tien jauhaa tänne. Great job getting drafted into the CHL. Ja kato! Oi! Ai vitsi, tää on old school LRI intro. Tää oli niin siisti. Euston Ekihys center. Pikku musiikkia tässä. Mä en tiedä, voiko tätä peluttaa vai pitääkö mulla laittaa tätä päälle. Onko tää copyright-musa? Noniin, Canadian Hockey League. Mikä fiilis ihan yhtäkkiä. Mut joo, tosiaan idea pelaa koko kausi tässä jaksossa, eli vähän niinku sarjataso kerrallaan pelataan koko sarja. Noniin, kamo, ja sit mennään laidasta. Pikku spinari. Näittekö spinari? Yritin spinarilla, hei nyt pitää takakarvaa kans. Ei herran jumala. Mä pidin vieläkin sen superstar-vaikeustason. Kato, uhraudutaan saman tien ensimmäisessä vaiheessa. Paitsio, niin nyt täällä on paitsiotkin. Ja nyt meidän pitää niinku oikeet pelaa lätkää. Ei oo mitään semmoista sekoilua, Tohon noin. Ekihys. Tremblay. Nyt lähtee heti etuyläseen, ei uppo. Tremblay. Proud. Ekihys. Mennäänkö viivan kautta? Ei kun takatolppa ihan auki. Mitä lähti viivaan? Mä yritin takatolppaan. No ei mitään, hyvä veto. Laferia. No niin tohon noin. Mennäänkö rystylle? Rystylle. Syötetään sinne Tremblaylle. Tremblay. Mitä keksii? Hei! Penalty shot! Onko pilkku? Oi. Onko kyseenalainen tuomari? Hei! Törkee! Katsotaan mitä keksii Tremblay. Aika heikko pilkku. Rystykämme ja lähtee niinku hakee yllättävän kaukaa kilpi ylös. Ei uppoa noin. Pikku aloitusvoitto. Noniin, kutia vaan. Hyvä on. Ja sit tarvitaan. Sit pitää päästä omi. Niittiä. Vitsi, onks pelin kato. Ei oo samaa fyysisyys meillä enää kuin junioreissa. Ei riitä samat taklaukset. Noniin, Ekihys. Spinari. Aika hieno näköinen. Hyvä. Ekihys. Pudotetaan. Renaud. Ja Renaud hassa. Bissalo. Laita tohon noin. Lähdetään kokeilemaan heti viivan jälkeen. Pitää saada meidän ensimmäinen kunnon laukaus maaliin kohti. Ensimmäinen erä. 0-0. Toista erää kohti. On taas nyt ihan eri fiilis, kun on nää kaikki katsiinit ja kaikki. Mulla on tosiaan idea tässä jaksossa. Pikku niitti, terve. Et pelastais 2-3 pelin runkosarjas ja sitten hypätään playoffeihin, kunhan sinne päästään. Jos näyttää siltä, että playoff-sijasta pitää taistella, niin voi tulla vähän pidempi video. Katsotaan. Ui. Rena. Ja sinne viiva. Aika hieno kuvio. Mihin meidän raitin kaveri vetää sieltä maalia edestä. Aika farssi. Bissalla on hyvä on. Meillä on Barkovin lailla tää koko keskusta hallus rystyllä. Ai että kun. Kyllä fyysisyys taso on ihan eri leveliä täällä liigassa, se huomaa. Ja erotuomari tarkkailija. Mikä ihme tuomio tää on? Hei! Mikä tää nyt oikein on? Mä oon täällä eka ja tullaan isolla niitillä. Sain positiivista palautetta taklaukset. Missä meidän pakit on? Herran jumala, ei voida alivoimalla päästää yhdellä passilla kaveria läpi. Nyt pitää valot päälle. Mä oon omissa. Ei yhtään mihinkään. Pikku niittesi. Ja katkolle. Nyt pitää toiseen suuntaan. Keskeltä. Miten saa kiekon pois? Siinä oli midi auki. Vähän enemmän. Olisi ollut semmonen Connor McDavidin luistelu, niin mä oltais päästy läpi tosta. Mutta ei mitään. AV tapettu. Laita. Nyt mennään Ekihys. Keskellä vapaana. Ja oi. Ensimmäinen piste CHL:ssä. Samat vahvuudet pysyy. Pikku rystypassi sieltä. Ja meidän raitiaaja laittaa kiekon pussiin. Just näin. Näettekö te scoutit? Toronto scoutit, hei. Te tiedätte mihin Ekihys haluaa pelaamaan. Läpi loistava löytö. Hei! Eikö toi oo sit jäähy? Hirveitä lonkkataklauksia. Anna tohon noin. Lähetään kuitenkin leijariparit sisään. Hyvä hakku. Siinä oli muuten ensimmäinen CHL-maali lähellä. 2 minuuttia jäljellä toista erää meidän ensimmäisestä CHL-pelistä. Ja
Matthew Leduc. Voi. Vähän takis vuotaa. Miten meidän yksi pakki unohtaa aivan täysin ton maalin edusta? Kova taso taas CHL. Pitää olla omissakin herroilla. Se ei mennyt kyllä millään tavalla mun piikki. Ei voi laittaa. No niin, Tremble. Anna mennä. Jättösyötöllä. Lähetäänkö vetää? Gervais torjuu. Otas alas. Leduc. Hyvä on. Ja kutio! Siitä kun ois saanut vielä vedo. Jännittävä ensimmäinen peli 1-1 tilanteessa, 3. erä. Sijoittuminen A-, hyvä sijoittumista. Tilastot A-, teamplay C+. Huonoa joukkuepeliä, okei. Eli negatiiviset, mun pitää aloittaa paremmin, enkä mä saa antaa heidän taklata niitä. Siitä varmaan putoo toi joukkuepeli sitten. Ja 3. erä, laitas tulla. Hienoa. Ja vasemmalta. Ai, suoraan keskelle. Ei mitään, me taistellaan takas toi kiekko. Hyvä jättö oli laiturilta, mutta mä en nyt saanut mitään aikaa. Hasen. Lapierre. Hei, miksi lähtee laukaus? Noniin, ja pitkä kiekko. Mulla on jotenkin vaikea saada kiekkoa puolelle toiselle. Pitää puolustaa omissa. Ei, mitä meidän pakit tekee? Ei herra jestas. Eihän, no näille ei ole ainakaan NHL-paikkaan tulos. Kattokaa, nyt väistää tekee tommosen kunniakuja tohon keskelle. Toinen puoli. Ei nyt. Mä en oo 3. erässä kyllä nyt saanut mitään aikaa. Pitää olla rehellisiä. Pitää pelaa paremmin tonne hyökkäyspäähän. Vähän nyt muhun kaatuu moni tilanne tällä hetkellä. Aseni. Noniin. Ja joo, vastustaja on kyllä, mä en tiedä mikä koppipuhe siellä on ollut 3. erän alussa. Meillä ei ollut mitään asiaa tässä. Vielä on kyllä 5 minuuttia pelin jäljellä. 2 maalia pitäisi jostain löytää. Ei nyt tää on ollut kyllä aivan katastrofi tää 3. erä. Lapierre. Ekihyys. Sinne Tremblaylle. Nyt pitää Tremblay tehdä. Toinen puoli. Hieno kuvio. Terve! 30 sekkaa aikaa ja 2. syöttö. Vielä on aika. Vähän paremmin kuin meidän pakit ois pelannut, mutta ei heitä nyt omia bussia ollut. Vähän vaan. Kamo. 30 sekuntia. Tää on hidas 30 sekuntia. Meillä on aikaa vielä. Lapierre. Ase. Mä jään vähän kärkylle. Siis kattokaa nyt näitä puolustajia. Siis ihan... Mihin näitä edes vertais? Nyt on niinku Suomi-sarjatason puolustusta. Ei. Miten mut varattiin tämmöiseen joukkueeseen, missä ei niinku pakit tee yhtään mitään? Onhan tää nyt käsittämätön. Vielä olisi 15 sekkaa. No niin, ja multa... Toi fyysisyyttä pitää kyllä pelin jälkeen parantaa. Ei voi jos mä saan niitä kehityspisteitä. Nyt jäi vähän munkin jäijä tosta noin. Ei se oo tässä vaiheessa peliä mitään väliä enää. 4-2 häviö ekasta matsista. Vedän nyt. Siis... Hirveet juhlat vastustajalle. Ei jumalautaa. No siis 2 pistettä, mä täytyy sanoa, että ihan käsittämätöntä puolustusta. Ehkä mä olisin vähän enemmän voinut hyökkäyspäähän saada aikaa. Hyvää playmakingia, mutta taas semmoisessa maalinteossa menetettiin tosi paljon kiekkoa. Ei fyysisyys, ei nyt ollut tarvittavalla levelillä kanssa. Okei, kauden tavoitteet. Katsotaan nyt mitä kauden tavoitteet. 18 syöttöä, 23 pistettä, 53 vetoa, 4 maalia. Ja tosiaan mennään tässä jaksosta koko kausi läpi. Mä voin näyttää teille, siis tässä mun mielestä tässä on joku 60 peliä oikeastaan kaudella. Se on aika järjetön määrä, mitä tässä niinku... NS on näitä pelejä. Nyt on muuten paljon enemmän näitä juttuja, mitä me voidaan kehittääkin. Okei. No ei mitään. Kyllä hyökkäyksessä niin edelleen laukaus. Siis herranjumala, laukaus. Voimaa laukauksia. Me saadaan vedoilla maaleja. Eikä tos muuten mitään. Me saadaan laukaukseen pisteitä ja sit tohon niinku kovuuteen. Ja puolustuksessa voisi oikeasti kans kaikki laittaa vaan taklaukseen. Meidän pitää saada paremmin riistoin taklaukseen. Vähän jouduttiin vaan niinku pelipaikkaan. Me tarvitaan kans nopeutta, kiihtyvyyttä. Eikö oo? Täällä ei oo mitään niinku voimaa. Okei, no ehkä mä voin kehittää sitä. No sit me kehitetään nopeutta vaan. Itse asiassa nyt kun mä laskin, niin näitä pelejä on 20. Eli ei näitä itse asiassa ole niin paljon. Mut joo, simuloidaan nyt selkeästi ihan vaan joku 5 peliä tästä suorilta. Ja katsotaan vähän, että missä kohtaa ollaan sarjataulukkoon. Ja. Näyttääkö playoff-haave miltä? Kata 0, 2 ja 1. Ei. Vielä nämä villitiikerit, mikä onkaan tästä näin. Ja sitten tuleeko voitto häviö. Meillä on ihan kauhea jengi, mutta nyt me mennään seuraavaan peliin. Meidän on pakko voittaa tää peli. Hei. Kautta on nyt 4/4 pelattu. 1 voitto, 3 häviöä ja 1 jatkoaikahäviö. Katsotaan monta pääsee. Mä en tiedä monta pääsee playoffeihin. Onko se 8 joukkuetta? Oletan. Et nyt ei tarvi samalla lailla dominoida, mitä siellä Junnusarjasta voittaa joka peli. Pitää vaan päästä sinne 8 joukkoon. Tai hetkinen, mä katsoin just Googlen kautta, että 16 jengiä pitäisi päästä GUAM-JHL:ssä playoffeihin. Eli simuloidaanko suoraan playoffeihin? Eihän me nyt sieltä pudota. Nähdään kunnon playoff-hokia. Noniin, eli sitten playoffeista tulee niin iso määrä pelejä, että me mennään kyllä suoraan sinne. Totta kai me katsotaan nyt sen verran, että me
Me päästään sinne playoffeihin. Alright, saatiin tosta ekasta runkosarjapelistä hyvin kuitenkin tatsia. Sitten mä välillä paustaan tätä simulaatiot, pitää katsoa, että ollaan sen 16 parhaan joukossa. Mutta tosiaan 16 paras pääsee playoffeihin, että tässä ei kyllä pitäisi olla niinku mitään hätää. Mutta Lään kyllä tulee. Kato, kun me pudotaan sen -2. Se 2 huonomman joukkoon. Koko aika Lään. I've noticed a drop in participation lately. Aha, pitääks mun... Mitä? Tuumat simulate? Okei, sori. Mä en oo motivoitunut. Hei, mä oon playoff-pelaaja. Eagles. Taas Miten me voidaan hävitä, hei? Joka ikinen peli. Meillä on siis, mut on varattu aivan kauheeseen joukkueeseen. Se johtuu siitä, no nyt tuli voitto. Ne johtuu niistä meidän pakeista. Kyllä se nyt kaikki huomas. 2, 5 ja 2. Ainakin nyt niinku jonkun verran pisteitä. Tosiaan ei me ihan hirveästi tarvita pisteet playoffeihin. Sitten me tullaan jämäsijoilta ja me yllätetään kaikki playoffeissa. Ekihyys vähän, tiedätkö, neppailee tässä lohkos. Kaiken näköisiä neppejä. Okei, siinä oli runkosarja. Me parannettiin siis tosi paljon tossa loppuvaiheessa. 7 voittoa lopulta, 7 häviöä, 3 jatkoajalla. Ja 10 häviöä yhteensä. Tuleeko tässä nyt sitten playoffit? Noniin! League info. Regular season has come to an end. Noniin, yes. Me ollaan playoffien lopussa. Katsotaan, kuka tuli vastaan. Ja me oltiin tosiaan 11. Hypätään heti playoff kevääseen. Oliko vähän... Mitä se Ekihyys teki, tiiäksä? Tuli uuteen joukkueeseen, vähän vanhempi. Onks mennyt liikaa aikaa bilettämiseen? Löytynyt ihan uusia juttuja elämästä. CHLs. On täällä jotain boosteekin, mitä mä voin lisää tai tullut lisää. Checking agility slapshot power. Mä kyllä tykkään mun. Mut mä en oo saanut maaleja taas, niin vaihdetaanko mailaa taas? Kyllä te tiedätte, että mä oon Warriorin miehiä, mutta vaihdetaanko Warriori? Laitetaan täysin musta Warrior. Okei. Musta terkat, niilläkö uppo? Kauden tavoitteet. Katsotaan muuten, mitä mä oon pelannut. Disappointing. Ai. Pettymys. Eikö mitään? Ei tuu draftipikkiä ole kyllä kauhean hyvä. No joo, mutta ainakin mulla on XP-goali. Pitääpä mennä kattoo noin, mitä paljon tehoja me tehtiin tällä kaudella. 54 overallia saadaan pelaa, eli yhdellä overallilla vaan paremmaksi äijää. Me tehtiin 17 peliä 3+7. Ei herran jumala, kattokaa mikä droppi piivistä ja bantamista. Me nyt tietenkin pelattiin enemmän pelejä. Ai, toi maalivirhe mitä oli bantam levelillä, niin ei jatkunut enää CHL. No, ei mitään. Niin kuin mä sanoin, playoff-pelaaja. Eaglesia vastaan. Eli paras 7 sarjat. Niin pelataan tää aikapeli tästä ja katsotaan sit sen jälkeen ihan fiiliksellä. Silleen fiksusti nää playoffit. Mutta 4 rundia pitää voittaa, jos halutaan voittaa se CHL. CHL-mestaruus, Guam-Juhal-mestaruus. Siis. This is it, the playoffs. Here's where CHL players prove themselves and legends are made. Vitsi, tää musiikki on kyllä ihan huikea. Ja Ekihyys. No niin. Se on playoff-debyytti. Ollaanko taas kotona? Taas on punaiset peliaset. Yes. Missä on heti keskeltä. Mitä keksi? Mitä ihmettä? Kato, onko taktinen syöttö? Takato. Nyt heti! Siinä oli paikka. Yritti kilveltä laittaa, mutta ei uppo. Ei mitään, takatolppa. Se on kiinni. Adam. Dioni. Me ollaan nyt keskellä. Pakiston pitää olla enemmän hereillä, mitä oli runkosarjassa. Älä kattokaa nyt siellä Legacylla laitaan suoraan lapa. Noniin. Spinorama. Pikku. Noniin. Vitsi kun tultiin hyvin alueelle, mutta ei ihan onnistunut. Me ollaan valmiit. Ja nyt se toiselle puolelle. Lapierre meni kyllä. Piti laittaa tuolle raitin hyökkäille, mutta meni väärälle. Mutta hyvin ollaan aloitettu playoffit. Pari hyvää hyökkäystä ja pakit taas väistää. Okei, nyt on avoinnaista peli. Me ollaan hyökkäävä joukkue selkeästi, mutta mä tykkään tästä. Katsojille 5. Mennään alakerran kautta. Hyvä. Ai että. Miten menettääkin? Ei voida taas väistää tää. Hei, nyt pitää pakit herätä tähän maailmaan. Noniin, sinne Trebleille. Takaisin. Ja nyt one-timeri! Vitsi oli hieno, kun pitää ihmettä! Meni kuin 2 kertaa tolppaa. Herran jestas, pääsee siellä riparin painaa eikä uppo. Mitä tossa tapahtuu? Nyt tarvitaan kyllä uusinta. Se ihan käsittämätöntä. Siinä vasta taklaus. Pikku niit! Tuomari! Hei! Tuu tänne näin. Charge! Ryntääminen! No menee nyt tuomari. Ihan täysin puhdas taklaus. On vihainen Ekihyys. Olkaa varovaisia, tavarat lentää. Ei. Kostautuuko nyt? Adam, noniin. Ja saman tien powerplay goal. Tuu nyt tuomari itse tänne selittää, mitä täällä tapahtui äsken. Käsittämätöntä toimintaa. Tommosesta viheltää. Reynard. Tohon noin. Toi teki kyljille hyvää. Siis, herran jestas nyt. Legacy. Miten me väistetään joka kerta?
Laittakaa mut nyt pakiksi ihan kohta. Läpi! Rystyllä! Ei vitsi, mä en nähnyt aikaa! Vähän kuulin, että joku... Siinä olisi ollut rystyhäkki. Pitää olla peli. Ei, aina ammattilaisen pitää tietää, mikä tilanne pelissä on ja paljon kellossa aikaa. Ei voi tulla tommosia virheitä, mutta saatu jonkunlainen veto siitä kuitenkin. Paitsi. Nyt on läpi! Nyt on läpi! Ekihys! Ja yli maalin, älä viitti! Nyt on kyllä tonttia. Ai että, mulla on 3 ihan A-luokan maalipaikkaa ja taas valtaa keskusta. Mä en tiedä kuinka pitkään me niinku voidaan pärjää tällä puolustuksella. Hei! Eikö osun jaloille mukaan? Älä nyt viitti. Keskeltä taas. Hyvä Donnet, hyvä oli. Nyt läpi! Noni. Keskustan kautta. Just näin laatujenkin tava. Bisallon. Mikä Brodeur? Siis toi on joku 3 metriä toi Brodeur. Onko katsottu henkkarit nyt varmasti, että pelaa oikealla tasolla? Siis kattokaa nyt toi Brodeurin kaverin pakki on 3 kertaa isompi kuin kukaan muu tällä kentällä. No ja omissa soi. No oli siis... Kyllä meilläkin on tontteja tässä ollut, mutta kyllä kaveri pääsee pikkasen helpommin näihin maalintekotontteihin. Tremblay. Nyt on muuten tilaa. Tremblay. Mitä? Mut kun me ei päästä alueelle. Me menetetään aina tossa viivalla. Kaverilla on varsinkin, me ei mennä nyt ton, mikä toi on, Brodeurin puolelta. Toi oli aivan ylikylä-ukko. Rystyllä. Nyt on välissä! Ei kun menee suoraan veskariin kohti, kun piti laittaa sen takaviisto. Nyt on one-timeri! Ei uppo. Ai että kun Ekihyssille nyt tarjotaan tässä. Mulla on tullut ne maalipaikat tässä näin. What's the turnovers? Liikaa kiekon menetyksiä ja pitää olla parempi aloituksessa. Mut viimeinen erä. Ja muistakaa pitkä viimeinen minuutti. Ei meillä ole mitään hätää. Alakerran kautta. Noniin. Yes. Mä hoidan tän. Siinä on keskellä Tremblay. Loistava passi, mutta ei uppo. Mutta vihdoinkin hyvä hyökkäys. Tätä lisää. Nyt vaan omis hereillä. Hyvä Lapierre. Bissalo. Nyt keskellä. Ei. Vähän oli vaikea haku, mut jos olisi tullut läpi, niin me oltais oltu läpärissä. Et ei voi jossitella liikaa. Pikku niitti. Nyt tuodaan sitä fyysisyyttä tänne niinku pitääkin. Keskeltä. Annetaan mennä vaan. Mikä torjunta Tremblay riparilla ja tolpassa soi. Tremblay. Hei taas! Nyt ei uppoa ne kiekot sinne maaliin. 8.30 ensimmäistä playoff-peliä jäljellä. Sitten mennään. Tullaan pikku kämmeen suojalla. Eikö taas kampitus mukaan? Keskelle leikataan jaloille, mun äijä kompastuu ja kukaan ei vihellä mitään. Siis siellä on maksetut tuomarit nyt vastustajalla. No niin. Vitsi kun näistä menetyksiäkin tulee. Siis ihan käsittämätön määrä. No niin. Siis tän pelin Superstar vaikeasta se on joku vaikein peli, mitä mä oon ikinä pelannut. Ihan oikeesti. Mut hei, ei mitään nyt. Matthew Brodeur, kaverin niinku 30-vuotias, joka on väärillä henkkareiltaan sarjasta, niin tulee ottaa vielä jäähypelin loppuun. Meillä on 2 minuuttia YVtä. Noniin, nyt vielä olisi aikaa. Ja kato, aika menee hitaasti nyt YVlläkin tässä pelissä. Jes, meillä on kaikki saumat vielä. Lapierre, laita tohon noin. Tulee sen laita. Darvo, laita takaisin. Nyt keskelle. Hei, siis koko aika kampitaan. Eikö kukaan kiinnitä tuohon huomioon? Miksi täällä on erotuomari tarkkaan? Lapierre. Nyt oli hyvä passi Lapierreltä. Tohon noin. Ja pikku passi ei mee. Ei mitään, hyvä syöttö. Vielä on, kato, minuutti 20. Aika menee erittäin hitaasti. Keskeltä. Me käännytään nyt. Me käännytään ja me laitetaan. Ja Roy ottaa joka ikisen. Pikku niitti. Roy ottaa joka ikisen kiinni. Siellä on joku Patrick Roy maalissa. Tohon noin. Tulee, mun pitää jakaa tätä peliä. No ei näköjään pidä. Kattokaa nyt kun kaverit vaan laittaa. 40 sekkaa pelin jäljellä. Ei me näin voiteta jäädä tätä peliä. Hei, apuja nyt. 10 sekkaa YVtä. Tohon noin. Laita. Ja lämäri. Ja ripari sisään. Ei mene mistään sisään. Se meillä on joku 10 laukausta tähän peliin. Ainakin tuntuu siltä. Ja hyvältä tontit vielä muutama. Jäähy loppu 20 sekuntia. Nyt on melkein väkisin tehtävä. Oho! Mikä toi? Kato! Oliko taktinen? Otettiin veskari sinne irtokiekolle. Tiedettiin, että veskari sortuu virheisiin paineen alla. Ja sit hyökkääjä tulee laittaa sisään. Just näin. 13 sekuntia. Hei, me tullaan vielä. Nyt on muuten erittäin tärkeä aloitus. Vitsi, mä oon ollut huono noissa aloituksissa. Mä en ole varmaan yhtä aloitusta tässä pelissä. Ei mitään. Nyt ylös se kiekko. Ei saada. Mä olin vähän kärkyllä. Ja eka playoff-peli on häviö. Kyllä nyt jää kaivelee. Oli tonttia vielä. Vaikka kuinka paljon. Ei auta. Saadaan ainakin pisteitä taas. Mä laitan nyt pack-kontrollia. Ehkä pack-control auttaa siihen, että mulla ei taklata pois tosta kiekosta koko aika.
Taklaukseen edelleen puolustuksessa. Ei kun itse asiassa puolustuksessa on balanssi. Okei, tää on mennyt ohi. No sit me laitetaan balanssiin pisteitä ehdottomasti. Agility, acceleration, noin. 56 overalli. Kyllä tää pitäisi pikkuhiljaa kehittyä. Mutta kehittyykö tarpeeksi? Simuloidaan nyt seuraavat 2 playoff-peliä ainakin. Ja katsotaan missä vaiheessa sarjaa silloin ollaan. Tosin paras 7 mennään. Tässä toinen peli hävitään. Hävitäänkö 3. peli? Paljon sarja nyt on? Sarja. Ja ei, 1-2 sarja. Okei, ei mitään. Simuloidaan vielä seuraavakin. Jos tulee joku Game 6, Game 7, niin sitten me ollaan askissa. Ja sieltä, kato, 2-2 sarja. Hyvin taistellaan. Voitetaanko ensimmäinen kierros? Sitten on Game 5, sarja 2-2. Tiukkaa vääntöä Eaglesia vastaan. Mä en tiedä mikä meidän joukkueen nimi on. Bajo Komeo. Niinku tolle pitäisi keksiä joku lempinimi. Meidän joukkue. Hei, me voidaan voittaa eka kierros. Mä hyppään sit Game 7 aski, jos pitää. Tässä on kuitenkin 3 kierrosta vielä tämän jälkeen jäljellä, jos me päästään jatkoon. Simuloidaan tää Game 6 tästä. Päästäänkö toiselle kierrokselle ilman, että mä oon voittanut pelikään itse tällä kaudella? Jäi. Kyllä se näin on oltava. Game 7. Hockey Heaven. Ai että. Jos se maalinälkä ei ole vielä löytynyt tässä jaksossa, niin nyt on aika. Ensimmäinen kierros Guamjuhalla playoffeja. 7. peli. NHL Scoutit katto. Ekihyys. It's the final countdown. Ja mitä musiikkia tulee? Ekihyys. Noniin, uran paras peli. Kaikki kattoo nyt tätä ruukiita. Oli puhuttu seuraavasta Connor McDavidista. Siellä on ulkojääpeleillä, mutta on hype kyllä laskenut CHL. Ei pysty tekemään piste per pelitahti. Maale ei oo maalia, ei oo mitään. Ei sano mitään tavoitteita tehtyä, mutta nyt on Game 7 aika. Me dominoidaan näistä Game 7:issä. Bullog laittaa Ekihyysille. Ekihyys menettää jälleen kerran kiekon. Tää on ollut teema tähän asti. Ekihyyssi uralla. Mut nyt pakitkin pitää pelaa hyvä peli sinne laita. Ei jättä mikä menetys. Mut ei mitään, mä otan takas Tremblay. Mitä keksii Tremblay? Ja kyllä toi Predator saa koko aika rikkoa. Tuolla on jotkut ihan omat säännöt. Kattokaa nyt tuo äijä henkkarit. Kattokaa nyt sitä, kuka ei saisi taklattua sitä. On 3 metrinen kaveri CHM:ssä. Legacy ei voi päästä, hyvä on. Reina, nyt keskellä. Noniin, nyt tulla. Ja syvä. Miten joka kerta mä voin menettää ton kiekon? Ei oo mitään voimaa, brother. Nyt läpi! Sinne laita. Tremblay. Mitä keksii Tremblay? Laita takas. Mihin sä laitat? Mä uuraudun joukkueelle Game 7:issä. Alas, hyvä. Reinaud. Ja taas sinne Tremblaylle. Nyt tää Tremblay on ollut aivan jätettä koko kauden. Bissalon! Siinä oli Game 7 ensimmäinen maali lähellä. Ja nyt mennään annetaan tolle Predatorille. Hyvä niitti, Adam. Mun pitää olla enemmän auttaa täällä omissa, kun noin niin hasseja noin meidän pakit. Ei se mitään, laidan kautta. Mä nyt koko ajan pelaan tolle Tremblaylle, mutta se on auki. Vastustaja tietää, että se voi jättää auki. Kattokaa nyt, kun se vaan luistelee ja menettää. Mulla on keskusta. Ei oo pääsemässä tähän näin. Game 7 ensimmäisen maalin voittaa aika ison määrän näistä peleistä. Oli varovainen ensimmäinen erä. Kattokaa nyt tätä Predatori. Mikä toikin niitti on? Kaverilla on jotain taikamailoja. 3 metrin takaa pystyy vaan taklailemaan. On tää kyllä ihan ihme meininki. Kaikki feedback näyttää huonolta, mutta ei mitään. Meidän joukkue Drakkar. Drakkar on muuten hyvä nimi. Noniin, Drakkar antaa kaikkensa. Ekihyys! Lähetään kokeilemaan, mut Roy on ollut vaikea ohitettava. Ja Predatori. Kiertä toisen jälkeen kaveri vaan tulee taklauksesta läpi. Tremblay. Ekihyys. Takas Tremblaylle. Ei, meni väärään osoitteeseen. Legacy, annetaan kävellä. Ai että kun on vaarallisen näköistä, mutta ei juttu. Keskeltä. Hyvä. Tulee takas Lapierren. Pikku kivanko. Mihin se laittaa? Nyt on hirveet syöttely. Tremblay. Tulee viivaan vielä. Ai että kun on nättiä peliä. Heti kun laitetaan pakille, niin homma karjuutuu. Alas nyt ette päästä sitä kävelemään. Ei mitään. Mä tuun irtopaloille. Miten tostakin menettää kiekon? Ei tää voi olla totta. Siis superstara vaikeustaso NHL Slapshotissa on niinku isoita kusetusta ikinä. Kaverilla on jotain 3 metrin taikamailoja ja taklauksia täällä. Tremblay. Laitetaan alas. Ihan sama vaikka paitsi ja vedetään vihellyksen jälkeen. Tää on niin käsittämätöntä toimintaa, että mä en saatana ymmärrä. Ja joka aloituksenkin voi näköjään hävitä tässä pelissä. Onko kaverilla vaan parempi aloitusreitinkä sen takia hävitä? Tekin tässä siihen huomioon. Ei tätä aloitusrinkulla, mutta tätä peliä ratkaista. Ja Predator edessä. Kattokaa nyt tätä! Siis millä paskalla taas Predator? Mä olin niinku ohi siitä. Alas. Nyt on kiire.
pitää daivaa. Ei voi olla totta! Siis ei menee pikkasen huuruun tää peli tällä hetkellä. Antakaa nyt tohon. Ei siis voi olla. Yhtä aloitusten voita. Kaverit saa 3 metrin päästä kiekkoa pois. Tää on kyllä niin tätä vanhan liiton EA-sportsi showta tällä hetkellä, että ei siis. Mä en oo voittanut yhtä aloitusta tässä jaksossa. En siis ainuttakaan. No ja paitsi. Menkää helvettiin oikeesti. 3. erään mennään. Hei, maalin peli vaan. Me tarvitaan se yksi onnistuminen, niin peli on tasan. Vain se yksi. Kaikki on mahdollista. Ellis. Mulla on laita kiinni. Ellis, älkää nyt please antako sen kävellä. Siis tää on aivan siis mulla tulee mieli oikeasti viskoa tätä mailaa ympäri tätä kämppää tällä hetkellä. Miten meidän pokit on aivan eri levelillä kuin vastustaja? Ei tässä ole mitään järkeä. Tuntuu, että pelataan aivan eri sarjassa. Siis... Kato, mä voitin aloituksen. Siis mä en tiedä, onks mua ikinä harmittanut pelaa videopeli offlineista näin paljon. Brödöri, nyt... Ottakaa nyt kiinni siihen äijään! Siis ei voi olla totta! Palaa aivan käpy tähän meininkiin. Käsittämätön video. Ellis. Ei jumalauta. Vitsi, että käy ekihyys kuumana. Anna tohon noin. Vedetään nyt sitten. Noniin. Tullaanko vielä siis? No niin, mä tuun vähän. Nyt otetaan kyyry tähän. Me tullaan tästä pelistä vielä. Mulla menee nyt sen verran motikaveri Elliksiin ja Brödöreihin. Näin, että ei kattokaa nyt sitä Ellis. Miten se vieläkin tulee? Takatolppa kiinni nyt, herran jumala! Raino, no niin, sit mennään. Tohon noin. Ja laitaa. Trembly, takas vaan. Tulee vielä. Ja Brödöri. Millä taikajalalla taas se katkoo sen Brödöri. Mä jään kärkylle nyt. Katsotaan mitä Brödöri keksii. Kaverit vaan pääsee luistelemaan tuon maaliin ja heittää poikkaria tossa millin päässä meidän maalivahista. On jotenkin helpon näköistä. Toiseen suuntaan. Tremblay. Keskellä. Siis miten se kiekko lähtee pois? Onks tää nyt skill issue? Mikä tässä on homman nimi? Mitä jos me yritetään vaan luistella tähän näin? Ei, mut kun rikotaan ja raastetaan ja... Noniin, ei mitään. Nyt siitä! Suoraa kypärää. 3 minuuttia kellossa. Nyt näyttää näyttää meidän CHL-kauden loppu. Olevan lähellä. Donne. Laperiev. Bissalo. Anna tohon noin. Pikku. Tremblay! Vielä. Mä en jaksa. Bissalo. Fuck! Ei oo totta! Tää on viimeinen NHL Slapshot-video. Mä en jaksa enää sekuntia katsoa peliä enää. Jes, ei mitään. Siitä rystyltä sisään. Kun ne kampittaakin, mä oon loppu. Me mennään NHL Draftiin, me pelataan jakaa NHL-peliä ja sit tää sarja on ohi. Ekihys on antanut kaikkensa. Ekihys ei riitä. Se on kaikilla nähtävissä. Ekihys sille ei riitä. Pitää saada Tammenpää takas askiin. Ei tää Ekihys, tää oli aivan vitsi. Tää oli teini-tähti isoilla odotuksilla, joka on pettänyt kaikki aivan täysin. Mä en oo oikeesti ikinä ollut näin vihainen videoteossa. No niin, mennään NHL Draftiin ja pelataan meidän ensimmäinen NHL-peliä. Euston Ekihyssin piimitu Pro-sarja siinä. Mutta, siis, mä en edes vaihda tuota vaikeustasoa. Varmaan olisi hauskempaa, jos mä otan sen alas. Mutta mä haluun nähdä millaista toi NHL:ssä sitten. Screaming Eagles voitti CHL. Älä viitti. Oltiinko no ei ihme. Siellä pelaa yli-ikäisiä pelaajia. Siellä on jotkut siellä on jotkut Star Wars-voimat käytössä lihulla. Siis ei voi mitään. Me mennään nyt NRiin. Meidän aika mennään NHL. Katsotaan mones pikki me olla. Skill on... kyllä me mennään katsoa tätä superstaria vielä NHL. Se yksi ottelu, se kuulostaa hyvältä. Ekihysin draftstocki kyllä putos CHL-kauden aikana. Noniin, draft day. Ai vitsi, muistatteko hei? Atlanta Thrashers ensimmäinen pikki. Mikä joukkue. T. Aaltonen. Joo, nähdään taitaa olla kaikki luotui pelaajia. Toronto on 8. En mä kyllä ekalla rundilla. Mitä? Montreali 10. Mä menin ekalla rundilla. Hetkinen. Tykkäskö Montreal pikku tommosesta niinku tulisuudesta, mitä Ekihys on
näytti CHL:ssä. Miten noilla suorituksilla voi olla 10? Hei, kyllä ehkä ne näkee, että pelasi ihan paskas joukkueessa. Heitetään kaikki bussialle. Ei vaan, näin se on. Agentti haluaisi onnitella mua. Noniin, agent feedback. Montreal Canadiens. Miten Ekihys on päätynyt Montrealiin? Ai, totaalinen farssi. Ei voi olla totta. Eihän tätä käsikirjoitusta voi kirjoittaa edes elokuvissa. Ekihyysin uran ensimmäinen ottelu ja tämän sarjan viimeinen ottelu on Toronto Maple Leafsia vastaan. No niin, sitten päästään asiaan. Meidän pitää näyttää niille Montreal-faneille. Montreal-fanit on ollut raivoissaan. Miten Ekihys, aivan farssi CHL-pelaaja varatti 10. draftissa, mutta ehkä Montreal-scoutit, ne näkee siellä ulkoja peleissä junioreissa jotain semmosia taitoja, mitä ei voi opettaa. Mut nyt pitää kyllä jättää niinku aivan kaikki kentälle. Torontoa vasta. Ekihys ei häviä ensimmäistä NHL-ottelua. Viimeistä ottelua tässä sarjassa Torontolle. Se on aivan varma. Ja Darune Sandström. Miehet kentälle. Me pelataan Torontossa vielä. Iso vieraspaine. Ekihys. Ollaan vähän tehty kesällä ehkä duunia. Vähän oli jämäkämät olkapäät. No niin. Hei, come on. Nyt on kyllä näytön paikka. Ensimmäinen kautta viimeinen ottelu. Hauska dynamiikka nyt. John Sebastian Giguère maalissa Torontolla. Giguère ja meillä on Price. Meillä on kyllä hyvä veskari. Muistatteko, Giguère oli siellä meidän junnutiimissä ekana vuonna. Okei, noni. Full focus nyt. Mulla on hampaakolos näitä superstar-AIt vastaan. Nyt meidän pakko ottaa yksi voitto näistä NHL-tasolla vielä ja Toronto vastassa. Toronto oli tähän aikaan vielä NHL surkeampia joukkoja, ei voida hävitä. Ja heti se Pinoramapassi vihulle. Sjöström, alas vaan. Mulla on keskusta. Ketä se, loistava katko, heti ollaan paikalla. Meillä on Markov, okei. Larague. Larague oli kunnon Enforcer aikoina. Niin me pelataan varmaan neloskentässä, niin sitten ne antaa meille tämmösiä. Ketä muita täällä on? Spasekki. Kukas tuolla menee? Moeni, sitä ei jäänyt kuullutkaan. Moeni, pudota. Ei mitään, ensimmäinen NHL-peli. Tohon noin takas. Markkovi. Vedetään heti. Lähdetään kokeilemaan tolle Giguèrelle. Kaikki voi mennä. Moeni! Hyvä kuti ja Giguère torjuu. Hei, hyvä aloitus. Heti saatiin paine tonne Giguèrelle. Tärkeä aloitus. Hyvä! Nyt voitetaan aloituksiakin. Larague, anna mennä! Ja ripari sisään. Bushemin siellä. Joo. Sitten niin kuin sanoin, Toronto oli aivan paska tällä. Stolberi. Otetaan tohon noin. Larague. Miten jää tohon noin? Bushemin. Stalber ei kuulosta tutulta. Hyvä blokki. Sjöström. Grabowski. No Grabowski oli aivan siis käykää kattoo muuten. Jos teitä kiinnostaa nää hyviä rankkareita. Niin mikä on Grabowski rankkari maaleja? Moeni! Kaikki otetaan vastaan. Ekihys ei oo pisteillä, mutta plussa kotiin. Loistava ratkaisu Moenilta. Ja Kamo! Toronto kaadetaan Montreal. Toronto kaadetaan. Larague, laita sille Ekihyssille ja meillä loppuu virta jaloista. Siinä olisi ollut puolittainen läpäri. Älä päästä keskeltä, noni. Ekihys on täällä, ei hätää. Mennään alakerran kautta. Oho, melkein syötti Grabowskille, ei hätää. Se Grabowski oli yksi mun lemppareita aikoina. Semmonen taiteilija, et Spasek. Laita tohon noin. Ei, Spasek menettää. Ei mitään, meillä on Moeni. Ikäviä menetyksiä. Nyt Sjöström, tää on Pricein torjunta. Hyvä on. Ja Markov. Mennään toiseen suuntaan. 30 sekuntia jäljellä erää. Laita Markov tohon. Tulee sinne vielä. Yritin takaisin Markoville. No menee nopeasti, jos ollaan aikaisin tokaserässä no erän loput. Noniin Superstar AI. Siis mä muistan mitä siellä CHL:ssä tapahtui. Te ootte muutenkin. Siis mä oon voittanut 2 peliä tässä sarjassa noit Superstar AIt vastaan. Nyt tää oikeesti mä menen vaikka tosta näytöstä läpi, että mä voitan tää peli. Ei ollut mikään paras erä meiltä, mutta me johdetaan. Se on tärkeetä. 5-4 vedot. Meidän pitääkin enemmän olla. Ollaanko semmonen Barkov-mainen puolustava sentteri? Nyt haetaan se voitto koti. Kyllä me haluttais, vitsi olisi unelma tehdä ensimmäisessä NHL-pelissä ensimmäinen maali myös. Ja vitsi mä voitan hyvin näitä aloituksia nyt. Vihdoinkin. Hei! Joku voisi tulla suojelemaan sieltä. Vastustaja pakkia ajaa. Larague. Tohon noin. Lara keskeltä. Siihen vitsi mä yritin kämmeneltä laittaa. Larague. Laita tohon. Tulee lämäriä suoraan one-timeriin. Menee ohi. Lähdetään vähän kauempaa kokeilemaan. Mun pitää enemmän hakea tolleen fiiliksellä vaan jotain. Sjöström. Loistava katkos. Pasek. Nyt on muuten tilaa meillä. Nyt on tilaa. Laitetaanko Kämmenelle. Larague. Vitsi. Penalti. Hei. Törkeä. Thomas Kaberle. Toronto kapteeni. Nyt 2-0 tästä ja Toronto unille. Mitä sä Price teet? Herran jumala. Älä laita siihen! Holvegi, nyt vaihtui Toronton pelaaja.
Gionta, hei nyt vaihtu meillekin. Nyt saatiin ykkösäjät plus tänne näin. Gionta. Ei oo enää neloskentä grindereita. Gionta on huikea. Kukas meillä on toisessa laidassa? Ei muista kyllä yhtään, ketä Montreali pelasi niinku tähän aikaan. Sen mä muistan, että Montreal oli kyllä ihan ok. Ne oli playoff-joukkue. Markov, Panov, hyvä on. Bergeroni. Ei kyllä se Bergeroni. Kuka tuolla on? Kostitsi. Vitsi mitä nimiä. Gionta. Noniin, mylly pyörii, hei, ylivoima, rauhassa. Mennään syvän kautta, Kostitsi, vitsi. Yritikö Kostitsin laittaa takas? Mä sytyin kyllä idealla. Siitä olisi one-timer lähtenyt. 10 sekuntia enää YVtä. Ollut kyllä surkea YV, Gionta. Mut hei, uusi jäähy. Miten me yllätetään nyt toi Jigeri? Meillä on 5-3 joku 10 sekuntia. Ryan Holloway jäähyllä. 4 sekuntia. 5-3. Tärkeä aloitus nyt voittaa. Meillä on tilaa nyt ihan törkeästi. Mä häviin nyt tosi tärkeä aloituksen. Ei mitään, meillä on uusi YV. Nyt kyllä Toronto tarjoaa meille sen verran tonttia, että pakko tehdä Markkovi. Ei, mihin sä Markkov syötä? Pitääkö mun hakea vähän alempaa, niin nää paskalet sai kiekkoa lapa sinne Giontalle. Nyt on Giontalla tilaa, Brian Gionta ei tee. Gionta Kostitsi, nyt on hyvän näköistä peliä. Nyt ei juppo, mutta saatiin tontteja. Siellä oli huutosyöttö tulossa ja uran ensimmäinen NHL-piste. Kostitsin on vasemmalla. Laitan Kostitsille. Kostitsin. Tila on, ei juppo. Kostitsin. Tulla avulle. Mikä toi Excelby on ihan sairas. Kostitsin. Tohon noin. Riparit sisään. Ei juppo. Kyllä nyt Montrealille tarjotaan sitä 2-0. Ei anta sen kävellä. Hyvä on. Markov. Laita tohon väliin. Spinorama. Ei mitään. Tosta noin. Kämmeneltä. Nyt mä oon vasta oppinut laittaa kiekko kämmenelle. Oliko jalkojen välistä veto? Ei juppo. Miten mä saan sen rystyä tolleen? No. Älä nyt menetä Ekihys. Pitää taistella. Sieltä niin. Brian Giontalle ei laita. Mut me ollaan edelleen. Me ollaan kyllä playmakeri. Wayne Gretzky. Niklas Backstrom. Sidney Crosby. Ketä näitä Prime pelirakentajia on ollut? Pavel Datsuk. Puolet pelistä jäljellä. Vitsi kun me ei saatu tuolla YV-maali. Silloin olisi ollut kyllä iso tehdä. Nyt lämäriä vaan. Ja ripari moi. Miten sä vedät tyhjistä ohi? Laitetaan sinne vasemmalle. Siellä on auki. Nyt on kyllä syöty tosi hyvin. Larague, hyvä on. Hei, me ollaan kyllä aivan pelin päällä tällä hetkellä. Toronto on helisemässä, pikku niitti Ekihyssillä siihen. Toronto on aivan helisemässä tällä hetkellä. Ja viimeiseen erään 1-0 tilanteessa. Ensimmäinen NHL-ottelu, sarjan viimeinen erä, viimeinen peli. Nyt tänne kentälle pitää jättää ihan kaikki. Kamo, mennään. Ei saa mitään ei saa jäädä tankkiin nyt. Tankki pitää olla tyhjä pelin jälkeen. Noniin, Ekihys tullaan muistaa tästä pelistä, tästä erästä. Nyt me voitetaan tää peli. Me tehdään se maali. Stalberg. Ei päästetä nyt Torontoon tasoihin, ei missään nimessä. Mutta nyt on puolustus ollut hyvä. Puolustus on ollut aivan erinomaista. Kyllä fokus näkyy puolustuspää Stalberg. Ei. Hyvä Spasekki. Mennään. Moen. Ekihys. Pikku Spinorma. Siellä vastustaja lukee. Aivan hullui noi superstarat tuolla omissa. Hei. Onneksi on paska Toronto vastassa, eli ei haittaa. Mutta Markko. Moeni! Hei, rankkari, please, Moen. Come on, illan toinen. Nyt on sun paikka tehdä. Siellä Busheminkä on aivan kuumana, kun joutuu rikkomaan Moeni. Mitä nähdään rankkareissa? Moen. Kämmenellä. Mitä helvettiä? Kaveri vetää jostain siniviivalta. Siis tämmöisessä kentässä mä pelaan. Tuokaa nyt se Gionta ja Kostitsi takaisin. Alas. Larague. Ekihys. Ei mee. Moeni. Saako irtopala? Ekihys. Larague. Ai että, näittekö? Siinä oli muuten aivan vapaa maali edusta, mutta katko. Mä jään pikkukärkylle nyt. Nyt mä en näe missä kiekkoa. Kaberille ei nyt pitää tulla omi. Ei saa varastaa puolustuspelistä nyt 1-0 johdossa. Markov! Laita! Please, Ekihys, please! Spinorama! Mikä ihme muuvi! Nyt oli muuten! Siinä olisi ollut ura hienoa NHL-maali, mutta ei uppo. Stolberg, nyt mä en näe missä kiekkoa. Auttakaa nyt joku Price. Ei, Spasekki, kiekko ylös nyt. Ei voi menettää siinä. Hyvä Spasekki. Niin mennään. Mitä keksii Spasekki? Mitä keksi? No ei ainakaan mitään fiksua, kun menettää kiekko. Spasekki jälleen kerran. Larague. Ekihys. Noin ja Kaberle vaan ottaa. Eikö Busemi vaan ottaa se tikkari. Larague, saako sen kiekko? Saa itelle sitä. Ruokin mua jos saa. Tulee heti tohon alas. Ja mä menetään sen. Heti riiston jälkeen. Jopa huono syöttö. 5 minuuttia pelin jäljellä. 5 minuuttia jäljellä tätä sarjaa. Bushemin. Ei voi mennä! Näinköhän tässä nyt ihan oikein? Kari Hinta. Carey Price.
ei voi ikinä mennä maaliin. 4-4, ei tää ratkee noin. Carey Price, mitä teet? Nyt tehdään Moeni, anna tohon, noin, annetaan mennä ja Jigerin räpylä heilu. Ekihys, lämäri tulee, eikä tuu. Ei mene maaliin. Alas, puolustakaa nyt, Markov. Nyt eletään jännittäviä hetkiä. Ekihys läpi. Ei, tuomari. Markov, Spasekki läpi, Rystyltä. Mihin se kiekko jää? Siinä olisi ollut uran lopetus. Viimeisellä minuutilla voittomaali Rystyltä eikä mene. Nyt mennään aivan jatkuvasti päästä päähän. Larague, Ekihys, ammu! Ei, äänikin reistailee jo tässä vaiheessa. Alas, taistellaan. Markov, mitä tekee Markov? Laittaa Moenille. Moen, Larague! Ja joutuuko Toronto joutuu rikkomaan, please. Nyt YV kerrankin. Kyllä tää nyt pitää ratkaista Ekihysin voittomaaliin tää. Price hakee maalin takaa kiekko. Laittaa Markkoville. Laittaa Giontalle. Ekihys. Tulee Spinoramalla. On valmis ratkaisemaan peli. Ei mene. Jälleen kerran John Sebastian Jigger. Mennäänkö jatkoille ensimmäistä kertaa tässä sarjassa? Siis tätä ei voi käsikirjoittaa tätä loppuun, mikä tähän sarjaan tulee. Ekihyssin ensimmäinen NHL-peli. Jatkoajalle näitten tontteen jälkeen. Onko 4-3 YV:lle? Tässä pitäisi olla mun mielestä 5 minuutin jatkoaika ja sitten rankkarit. Joo. Herra jespas. 4-3 YV:tä. Jep, just näin. Excelby. Ei nyt missään. Ei saa tulla.